saattaa näyttää siltä, että tässä ei niinku tehdä mitään, mutta kuuntelehan mun ääntä. Ollaan siis Uiskolassa kuntosalilla ja tää vehje täristää meitä samaan aikaan. Meillä on staattinen pito. Ihan hiekkari pimeetä, mutta toimii kuin tauti. Olen tällä hetkellä Hakkilan kartanon vastarannalla Uiskolassa ja löysin sieltä sitten tämmösen kelluvan saunan, jonka pistin lämpiämään, jossa menee hetki, mutta katsotaan mitä voidaan sillä välin tehdä. Mikä se kylmää on?